Joopa se joo. Torstaakin ilta ja terääntöön on vähän pikkutukkia joo. Kylän laitamilta tuosta otin ohi kulkiessaan kuormai. Puotan tuohon puraan tuohon sahalle teräntö jo. Tukkahulu muuten painan tuonne. Tähän ei tuu lähkällä, kun ne rakentamaan just muuntamaan. Tukkahulu muuten painan sitten tuonne tuon vittangiin. Teen tuota johtajalle aamupalan valmiiksi. Passeli yöhuki. Kerkeä jonkun tunnin nukkua ennen kuin pitää lähteä taas viiden vuoden jälkeen niin opiskelemaan miten töitä tehdään. Puoli kahdeksalta alkaa se kurssi meikäläisen aikaan. Kerkeä jonkun tunnin urvahtaa siinä.
Saavi tuota läppäri sylissä istua sohvalla ja katsoa televisiota. Se on hyvä, kun laittaa läppäri siihen, että se on läppäri yläreuna, kun en minä tiedä käteen niin kyttää tietenkään. Sillä on sopivasti laittaa läppäri siihen silmien korkeuden, että kahtoo vai on mukaan kahtovinaan kameraa, mutta kahtoakin tuota televisiot. Tuskin mitään uutta tulle. Ihme on, jos on tulle. Ainut mikä on oikeastaan ollut sillä uutta näissä ammattipätevyyshommissa, niin. Oliko niitä jossain tullihommia? Mitähän niitä oli? Semmoset oli uuttu. Oliko se liikennelupakurssilla? Miten se on? Eikö kyllä se ammattipätevyys? Taisin siellä ei niistä tullihommista puhua. Niin se oli niin ainut semmonen, mistä ei ollut mitään kärryä. Niin. Niin ja se oli sillä liikennelupakurssilla, kun kävi tuota, paljonko sitä on, no 10 vuotta sitä alkaa. Se oli 2014 lokakuun, kun se oli. Lokakuun lopussa, kun se tuota loppui. Niin se oli. Liikennelupakurssi, niin tuota. Siellä niitä puhuttiin ja tullaan tietysti, niin siellä niitä pitää opiskellakin tullaas hommia. Niin. Ne oli niinku ihan täyttä hepperiä ennen kuin alettiin opiskelemaan. Äkkiä niin pääsi perille, mutta tuskin jos joku tulee nyt kyselemättä, kuin pitkälle tällä paperilla saa pitää tavaraa viiä, niin ei mitään kärryä oo. Semmosta. Tää kato joku pirun pakettiauto ostaa ja alkaa lähetin hommia tekemään, vaikka kerran liikennelupakin on. Vaan kävisikö vielä jatkokurssia, kävis tuo linjaliikenne luvaankin, niin tuota eläkepäiviä varten. Saavi tuota samaa ikäisten kanssa kierrellä kylpylöitä bussireissuun. Kaikki huonokuntoiset vanhat entiset puuautokuskit istuu kyyvissä ja kierretään kaikki Suomen ja Ruotsin ja Pohjoismaiden kylmylät ja OO-lannit sun muut läpi. Visby-reissuja tehdään. Sukulaisille kortteja lähetellään Visbystä. Meillä on joku hurja asuntoaatolla keskellä nurmi jalkapallokenttä ja lentopallokenttä. Vähän on semmonen, se tuossa kun minä kuormaa tein, niin se sen verran se vettä satoi tuonne rungon päälle, muutama pisara jää kellumaan siihen, mutta tuossa matkalla sitten niin pari kertaa, kun sitä joutui pyyhkäsemään lasia, että sen verran se pöllätti vettä. Tämä on vähän semmonen, on semmonen kysymysmerkki tämä ilma. No tämä se on, alkaa puut olla jo keltaisia, niin ei. Minä lähdin tuonne ylös, no alkaa sitä tuossa meillä vielä, niin vaan tuonneko jonkun matka pellon yläpuolelle, missä minä aloin hoksaamaan vasta. Peruna tähän alkaa olla ihan, tämä on kyllä paskainen tuo ikkuna. Alkaa olla jo keltaisia nämä lehtipuustot täällä. On vähän on semmonen kynsille lyöty olo, että niinkö se oli näin lyhyt taas tämä kesä, että ei niinkö mitään kerkeä. Täällä se on täällä helvetin jumalaselän takana, kun se on niin onnettoman mittainen tuo kesä.
Hyvä, että entisen talven lumien jäljiltä on nurmikko kerennyt kuivua, niin jo, eikö alkaa uutta imekettä sataumaan. Täällä höllätään vähän niin kuin ekaa kertaa lomaan jälkeen tänne puottaa tulemaan, niin jos tähän on muutoksia tullut tähän. Ihan siitä olisi kestänyt 40 reilua puottaa niin aina ennen. Sorkkumiehet on aina lähtenyt jo viikonloppuvappaille, kun ne tuohon tekee tuohon sahalta eteenpäin. Ja mitä sitä tullut, korjaavat sitä tietä, sitä on monta kymmentä kilometriä. Se on kesällä ollut niin 64 tonni, niin se tie talvella siitä on romurova. On sitä kesällä ajettu, niin se on talvella kestänyt ajaa. Hyvästi ja paremmin se talvella ollut ajakin, kun se niin kauheita laitapainamia, hyppiä ja heittoja, niin maata rymyä ja remua siinä tiellä, niin ei kesällä ei ole ajettu sitä oikeastaan kuin tyhjä. 18 kilometriä on pitemmästi kuin ajaa tuolta Malmitietä pitkin, muistaakseni kun on pitempi. Kumpiahan nämä oli? Oliko nämä kameralla kuvattavia vai? Vieläkö ne pitää mennä eteen? No tuossa se taisi olla se kohta, kun ei muista. Hyvä tsiikka. Tsiikkaa, että mikä tässä oli mittausjutsku. Transport order ja... No, käännyppä kuvaruutu nyt johonis suuntaan. Tuossa on tämä saha. TR, eli se on traavemättinkin kameralla menneenä. Katsotaanpa, onko ne tuota... Jaa, se piti se matka kahtoa, 164 kilometriä. Piti kiertää tuolta Erikaa tuo Pajalan kautta aija. Korpilompolon tiellä tekevät remonttia, niin se on niin kauheasti revitty auki ja sitten... Tuot. Kuulemma niin kappeasti on sitä tietä siinä paikalla, hyvä, että pysyy tyhjällä autolla siinä. Siinä. Tiellä. Sattuuko se kohdalla? No sattuuhan se siinä tuossa. Netin näkyy se tuo ruutu. Naputellaan nyt läpi. Nyt tarvin naputella. Sunnuntaina on päivitys taas tulossa. Montakaan kertaa se tuokin tuohon tulee tuo ilmoitus. Tämän aikana. Eikö tuu? Mitä minä sanon? 164. Täällä purkuhommia ei saanut itse merkata. Niin oli. Semmonen. Katsotaanpa tuleeko koennippu. Hyvin herkästi tulee koennippu. Ensimmäinen kuormalanssista niin saattaa tullakin. Filterien controllers au piltmätning centra. Elämme jännittäviä aikoja. Tulihan se koennippu. Kaksi koennippu. Kärry meni kokkeessa. No joo, oli. Kumpi se on näistä sitten? 7247 se on. Eikä jälkeä tuu tietenkin. Kolmosnippu ja kaksi, niin jotain on tyhjääpä tähän merkkaan, mutta merkataan nyt. 7, 2, 4, 6, 2. Se meni tuota kokkeen. Mä tuon
roskiin näitä lappuja tästä, kun ne on. Jääkö siihen mitään minun omaisuutta? Tämä on kyllä harvinaista. 2 nippua kokkes. Ei siinä mitään muuta ole kuin se koe nippuhommassa. Se vaattakö ne yttää aiottu. Pihan laijalle purkaa eri kohtaan. Ja minä luulen, että ne menee hyvin, hyvin nopeasti sahan läpi nämä puut, kun se on tuota. Näin vähän on tuota nämä pinot täällä, niin minä luulen, että kelepaa aika äkkiä, niin se on ihan sama, minne nämä purkkaa täällä. Katoavat välittömästi. Siinä on kakkonen. Mennäänpä se siihen. Onko siinä niin isoa puuta, että saa koko tuossa? Noin ja... Siitä kolsku. Kolsku pannaan. Tätä tätä vähän taivutella. Soppii pienempään tuota. Tämä se on normaalisti tuota. Tulee vain tämä. Kun siis niinku tukkimittaskukormika tuo, se tulee vain tämä numero, mutta siinä on nyt tuo P, niin se on niinku kontrolli. Kontrolli eli pruuva. Noin. Laitetaanpa somekuva. Somekuva. Melko synkkä on keli. Täytyy varmaan laittaa pumppu päälle ennen kuin aletaan purkamaan. Ei sitä näin ehkä. Käsijarru päällä ei koskaan käännetä rattia. Ei. Ei. Oho. No, vielä yhden. Oikaa! Oikaa hyskysen kanahäkki. Tääkö ne ottanut auton kettingit samalla ja pois? Mulla piti tehdä viime yönä remonttia tuossa, kun hallille tuli. Vilimasin minä sen, mutta siitä ei mittas saanut selvää siitä videosta, kun niin valtava sumu oli silloin. Ja tein remontti ja työvalot oli sitten päällä tässä. Niin ei sitä nähnyt mittas, se oli sellainen valakoneen niin kuin utu oli siinä kuvaa vain. Tänne laita. Meni poikki tuo. Tässä oli jo mennyt päivällä poikki, mutta se olisi muistanut sanoa, mitä sitä hoksin, kun piitte on meni. Minä olen ottanut piruottan poikki tuo nurkka tuosta, niin minä panin vaan reikälevyä ja porasin vaan isommaksi nuo reijät tuosta. Se on kuin uusi. Tietenkin näkyy se tuon halakehän tuossa poikki. Tässä on kato aikaisemmin ollut puita tuossa parkkialla. Ja niin niitä on ollut ennen nyt tässä tuota. Missä se on? Oksassa. Kyllä ne varmaan jottaisi vajetta varmaan kehittelee, kun se tuota tuulee melko voimakkaasti.
Eikä ole tuulihattua tässä mikrofonista, kuin se tuota. Ottamassa se tuolla kameralaukussa mulla on. Toinen se on kotona keittiön pöydällä, kun lähtiessä vielä kahtoa. Tuokin pitäisi ottaa matkaan ja muista vaan ottaa. Muista tätä kahto, mutta muista ottaa matkaa. Miten se nyt meni mun sulla? No. Ikinä ennen ei ole mennyt ja taas meni. Meneepä nyt. Ajaan minä liian pitkälle. Ei se ole tullut tämän tonne nostanut. Nyt tää välipuilla erotella. Pitää vähän sillä niin ristironkkelin nostaa. Muinen kuuma. On näitä yli 40 asteen. Missä se mulla on siellä? Onko se tuolla autossa vielä se mun laserimittari? Ei hirmu kuuma, ei tonne siihen painaa 45 tonnia painotu kärryt. Tää on ihan normaali tukkikuorma paino. Mutta mukaan vähän on mitta. Ja kertoo se vähän sitten, jos siellä on jotta jarrun laahaamista sun laakeriin vikkaa, niin tuota. Niin. Huomaa senkin, kun kehtas mittailla joskus aina niitä laserimittarin noita lämpötiloja. Osaa tuota toimia tilanteen vaatimalla vakavuudella, jos sillä on joku hiihto-operaatio päällä jarrussa. Täällä AC on päällä. Niin mahat oli mäkääräisiä tuolla metässä. Pakko tuota lyö puhallin päälle. Näytti, että ne syövi elävältä. Nyt tässä letkut on pysynyt aika lailla tuolla. Tuolla tuu. Huomin päällä piilossa. Pikkusen jää mulla kauas tämä aalto. No. Ei katso mikään pakko. Ojan reunaa asti niitä urkkia kattuu, kun ei tähän maa tuota. Ei maa sopia edes kahta pinnaa rinnakkain. Tässä hakee aaltoja kuluu. Eikä kyllä nää mahtaa juuri. Joo, harvinaista on. En kyllä muista milloin on. Kaksi nippua mennyt kokkeessa. Ei ole kyllä ihan viimeisen vuoden tai kahden aikana. Niin osa sanoo tuossa, kun on jututellut, niin viime talvina niin oli vuodessa sanoo, että koko kuorma meni kokkeeseen. Tähän tuonut. Hyvää se tietenkin on, että ottavat tarkan mitään, että kun se tuosta kameran mitasta kun ei tiedä. Kui se näyttää tuota päin honki.
Minä se aijakainen joku seuraaja Malmin auto tuossa, kun niin kommasti kättä heilutti äskettäin, kun tuli vastaan. Missähän se tuli vastaan? Pajalan lentokentän kohdalla, jos tuota, tuntuu jonkunlainen vihlasu syvämmessä, niin tuota, se oli minä. Minä olin sitten, joka tuli vastaan. No se kyllä niin levyvästi heilutti kättä. Tämmöistä mukavaa kokoista pikkutukkia. Ne pikkusen kasvattivat sitä latva läpi mittaa silloin keväällä. Keväällä, kun se meni tästä loppu puut kesken silloin, niin ne kasvattikohan ne 3 senttiä, kun ne kasvatti sitä. Oliko ne 3 senttiä, ne taisi kasvattaa sitä latva läpi mittaa. Niin. Tää ihan eri lailla alkoi kertymään tänne niitä puita. Se toinen saha oli sitten ihan ammuttu täytteen. Ja aikaisemmin meni, että onko tässä semmosia puita. Että no melkein tämä oli semmonen, jotta mikä meni tuota tuonne toiselle sahalle. Siinä on tuo lippulappu, miten me saadaan se jäämään tuonne tässä. Ei se jäänyt. Pikkunen joutuu kallistamaan koon nyt se tipahtis. Laitetaan se tuohon. Se on niinku läsbaara luettavissa siitä kunnolla. No. Joo, sehän oli tuo letkuhomma, niin kuin minä siinä sullia kullekin lastas videolla, niin tuota, kun se, minä, kun se kasteli tuota puomin päällistä, kun näitä letkuja käänteli silloin. Niin. Ei, se, kyllä se johtui siitä, että se tuota huonosti oli vaan kiristänyt, niin minä kiristin sitä sitten tosiaan. Kyllä se siinä oli, nyt se on kuivattu. Kuiva tuo puomisto. No. Enääpä lähde pyörimään sen. Täällä sitä menneen sen vittankin aija. Onkohan joku tunnin? Niin minä kyllä edes kahtanut missä päin se on sillä se lanssi. Tuossa tunti taitaa olla. Se on joku 90-köhän se on. Taitaa siihen. Otetaan menneen vähän enemmän kuin tälle lähtee tuosta. Olisiko tuo tarpeeksi vaan nuo molemmat tuosta itseasiassa niin välipuiksi. Toisen joutuu kääntämään väärin päälle. Ja kun on valoja päälle, että näkyy vähän paremmin. No, melkein oli saman mittas. Thank you.
Siitä seuraava nipun daaleri. Oi kun pitkällä puutuussa. Se taisi joku olla muuten tolopassa kiinni, kun minä siirin taaksepäin, niin se räpsäti tolopat. Ja se Eikö on kuiva torunku? Kitisee ja notiisee. Annapa eka kaurallinen heti tuohon juureen, niin ne ei siitä ala liikku. Omikseen lähde kävelle. No. Oho. No, käännäpä suoraan. Siellä on ainakin yksi raakipuu tuossa tuolla, kun on haarasta, on väärästä kohtaa 30 senttiä, kun se lyhyempi ollut, niin olisi ollut ihan tää peli. Omia puita, jos olisi, niin olisi ottanut sahan tuolta työkalulaatikosta ja saanut poikki. Vankat välipuut muistaa aina laittaa näihin, kun purkaa piholle, ne menee kovin heiveröiset, jos on. Tai kestää ne heiveröisetkin olla, jos se on ihan semmonen tasainen on niin se, mitä on vasten. Niin alimmainen pino tuossa, että se on sillä kylykin, että se vastaa koko pittuueltaan tuo välipuu siihen pinnoon, niin sillä on aina voi olla vaikka minkälainen risu siinä. Mutta eipä ne monesti tuu ihan tuota semmosia ne pinon kylet, niin helpon kun laittaa vaan vankat puut siihen, että ne tuota ei mene poikki, kun siihen tuon nipun, tämmösen nipun kun lyöt siihen, niin ihan kun 17 tonnia, 18 tonnia tulee joku riukujen päälle siihen, niin ne varmaan rasahtaa poikki. Kone loppinen loput tuohon päälle, tuliko siihen semmonen hylly tuohon sen verran. Tuosta kun kasvattaa tuonne välipuille päin. Ne voi sinne juuri pyssyttä tuu
laitetaan tähän näin. Sattu sun numeropuukin jäämään siihen. Eikö tuo lappupuukin? Hollin. Oho! Yleeni oli liian sisässä, ei sattunut tolopan väliin. Melko, joo, pitää jättää vähän noita tolopan nokkia, kun noita välipuita näkee sieltä tuolta. Ei kovin mennä ohi, että siinä on vain yksi pino. Päiväkkiä, että siinä on 200 lappia. Jaa, Pirunen, pitää panna väliipuita tuohon. Mä oon minä tietty. Niin vaikka ne laittaa, on tiedä, koska pitää tänne tulleeko tänne kettä. Niinkö tälleen, jos jätät ohuen puu. Täällähän on kauhia rako täällä välissä. Niin se on ihan varma, että se rasahtaa poikki tuosta tuon puukon. Lepala siltä. Pyörähti sen juuri ja juuri. Tuolla on tuo. Toinen pitkä puu. Ensin vähän kouraa auki, että se tipahtaa tuo pää tuonne asfalttiin tai kenttään. Siihen ne jää. Täällä on loput purettaan tuonne isolle kentälle. Mersussa on tuore leima. Ilman huomautuksia, niin tuota... Taasin läpi, niin minä kyllä niin äkkiä vilikasin sen katsastuslapun, minkä laittoi kuvaa siitä. Tuoreella leimalla. ...22 minuuttia. Joku tosi lastajahan olisi ollut pinoa. Mahdollisimman joutuin vaan selvitä himaan. Mä lähden himaan. Kerkiä nukkua. Ja yöllä ei aleta taukoja istumaan parkkipaikalla. Tänne purettaan tuon nuppiloon. Mä käsin varmaan ei tässä olla lappuja nää. Tyypä persettä kääntää vähän tuon pinnon päin. Tuli niin kauas ajettu. Oho, väärä nappi. Ui! Puutsit jalakkaan ja menoksi. Pitäisikö nuo pirun puutsit ostaa? Löytyisikö niitä semmosia turvakenkämallisia puutseja? Yläasteella mulla oli puutsit semmoset. Ne on varrelliset, ne oli. Onko niitä pitku? Nelikkamallithan niitä on jo. Nelikkamallit, onko niitä sitten jotain välimallejakin? Ja sitten on ne pitkät. Muistan, kun yläasteellahan ne oli
monellakin puutsit ja lasseja. Hapsulahen varkkuja oli. Puukäsityön luokassa oli naahanjoomakonnella, niin puutsista kantapäät silläksi. Siinä meillä Kuusamossa ja Tarangin, jotka Kuusamossa on käänny, joka Oulusta päin tulleen, niin se myötäinen laskee siihen ympyrään. Ympyrää siinä City Marketin ja Prisma S. Siinä on se koulu, siinä minä kävin yläasteen. Meni se melko lujasti kuule kantapäällä. Kun... Hio tuota kantapäät tuota silläksi niistä puutsista. Sitten sillä on jalat niin toinen vähän taempana. Sitten kantapäällä tälleen näin. Satana se meni kun jäätikällä niin lujasti sitä mäkkää alas. Poikien kanssa välitunnilla mentiin tuota ruokavälitunnilla käytiin siinä marketeilla silloin kahtomatta, jos siinä sattuu joku semmonen olemaan, joka kävi sippi askin tupakkia ostamassa. Tää oli ihan se, kun nehän oli sovittuja hommia edellisenä päivänä sovittu jossain, että tuu ruokatunnilla siihen, niin käyt ostamassa tupakkia, saat kaksi hakuja. Voi että sitä aikaa. Mukava naurattaa välillä kun näkee jotta. Varsinkin kun Facebookissa kun näkyy kaiken maailman retro juttuja. Että... No onhan siellä niitä ryhmiä semmoisia missä näkyy kaiken maailman vanhoja kuvia mitä sulla omassa nuoruudessa oli. Naurattaa aina. Voi että tuommoista hikkoa on ollut. Oi että sitä aikaa, että oli se mukavaa aikaa. Eihän tämän päivän milleniumin lapset, niin tota... Ne ei tiedä niin mukavasta ja vappasta nuoruudesta niin mitään. Ja tuossa kellä on jututtanut, kellä on semmosia 15. No teini-ikäisiä just sieltä ammattikouluikäistä sun muuta. Niin. Sitten kun ne ei oo perkele ees ryypän. Sitä vaikka on tarjottu, että tähän voi ostaa kaljaa, jos haluat muutaman juu. Niin ei kelepä. No tietenkin hyvähän se on, että ei, mutta miettii omaa nuoruutta. Hyvin oltiin perjantaina iltapäivällä kyli Ossuspankkiin ensimmäisenä ja porukolta Sallaan Ossuspankkiin mentiin. Tiedätte, että lapsilisät kun tulee omalle tilille. Ikävän nostoon 50 markkaa kun nosti, niin sillä sai... Saako se 50 markalla, vaan pitikö se 60 olla tuo? 100 S punaisia Malboroita ja sitten 1,5 litran Magnumipulloa Marlin hedelmöivää omenaviin. Heti tuli kurkussa muljatti, kun ajatteleekaan estä sen. Joutuis nykypäivänä semmoista juomaan. Tämä suuhun saapihan sitä vieläkin, mutta ei varmaan me... Se on sylykästävä pois suusta, ei pysty nielasemaan, niin kuin valakoviinikin. Ne tulee aina valakoviiniä, kun yrittää maistella, niin se tulee aina se Marlin kupliva, eikö helmeilevä omenaviini tuota. Mieleen. Se oli semmoista aikaa se. Sitten kun ei ollut rahaa ostaa juotavaa kunnolla, niin sitten niitä 100 S-malluja veetti, että vähän on pää sekaisin, että tohtiin mennä tuota tanssilattialle. Voi helvetti, kyllä sitä keksittiin vaikka mitään. Hyvään tuota, niin niissä päihteissä pysyy tuota se käyttö, ettei tarvinnut sekkaantua muihin. Se oli sitä surutonta, se oli sitä surutonta nuoruusaikaa. Eikä ollut kännyköitä millä ottaa yhteyttä, että missä oot. Mä siinä mielessä jännä, että ei sitä niinku arkena, niin
kyllä sitä ihmisten aikaan kotona oltiin, että se oli se 8-9 aikat, se yleensä tuli kotiin, eikä meillä ollut edes sillä kotiin tuloaikoja koskaan, mutta ihan oma-aloitteisesti. Hyvissä ajoin oltiin kyllä aina kotona, ja arkena perjantai viikonloppuna sitten tietenkin saattoi nähdä, kun kavereiden kanssa pyörittiin polkupyörillä ja moppalla kylille. Mikä siinä koulusta on selvitty? Koulusta on selvitty läpi. Tää koulut ja on saatu harrastaa penskana. Opittu töitä tekemään, niin eikö siinä silloin ole? Kaikki mitä tarvii. Niin kat minä luulen ainakin. No tästä. Poliisin kanssa sitä ei koskaan tarvinnut olla tekemisissä silloin teini-iässä. En kyllä muista. Ei oo poliisit niin koskaan kotiin ottanut yhteyttä, kun ja eikä ole kuin kylälähikkö touhuttu, niin oot tarvinnut poliisin kanssa olla tekemisissä. Oliko ne niin nappeat jalat ja hyvä kulkuiset mopot, että ei tarvinnut olla. Mutta ei sitä oot tarvinnut niiden kanssa pelaattua ennen kuin alkoi puita ajaamaan, niin sitten sitä on niin saanut olla poliisin kanssa tekemisissä. Ainakin Suomessa, että silloin kun oli niin jatkuvasti. Mutta nuo nuoruudestahan nyt puhuttiin. Milloin minä Rukalla kävin lumilaudalla laskemassa silloin? Olen tästä jo vuosia aikana, no ennen koronaa se oli varmaan, kun minä siellä olen ollut laskerinteessä. Minä tarvitsen mennä siihen lumilautastriitille, Snowboard Streetille, vai mikä striitti se on nimeltä. Missä on niitä hyppyreitä ja niitä liukutankoja sun muita, mitä ne on. Niin paljon tohti vauhtia pitää, että olisi päässyt niiden hyppyrien nokalle asti, niin vielä hypätä siitä. Silloin penskana, niin tosiaan niin kylän kuppeessa oli se säväkkä, semmonen pikkunen. Se on umpe jo kasvanut, sitä ei enää. Joka ei osaa kahto, niin ei huomaa sitä. No vesitornista sen näkee, jos menee kahtomaan. Näkee vielä se rinnealueen siitä, mutta siellä niin kaverustuttiin sitten omistajien kanssa. Ja ne, kun ne naapurissa asuu yhdet omistajat, seuraavat omistajat sitten niihin tutustu sitten muuten. Minulla oli rinnepolli siinä silloin. Sain kaakaupalakalla. Niin. Tai ilmasta kaakaa tosiaan, kun oli rinnepolli ja piti niin järjestystä siellä yllä. Tämä vähän niin kuin pukki kaalimaan vartijana siinä. niin silloin sanottiin kuitenkin se yksi omistajapoika siinä tutustuttiin. Ja sitten hissipoikanakin oli sitten siinä kaverina, että minä saatan kaverina olla hissipoikana, jos kiire on, niin ei ole mikään ongelma. Ja niin se poika sitten, niin se Tampparilla pukkasi meille hyppyreitä sinne metan laittaan. Niin paljon, kun vaan jakso hiihtää ja luistella vauhtia ja syöksyllä laskea mäkkää alas. Ja hypättiin, niin helekkari. No ei se ole kyllä ihme. Tämä on ihme siis, että ei ole koskaan luita ollut poikki eikä mitään, vaikka sitä tultu mitenpäin on rinteeseen tultu alas suksiin kanssa.
kuille korkeita ne hypyt ollut, en tiedä. Vai vaikka se osannut 30 vuoden jälkeen muistella. Vaan ne on korkeat. Pakko ne olla korkeata, kun hyppyrin nokkahi oli varmaan 4 metriä korkea, 3-4 metriä korkea. Kyllä nyt väki 7-8 metrin korkeudella käypi sillä. Joo, kyllä pöljä tuossa kaaliks älven kaihnun väällä kyltti. Ei tiedä, jättääkö ennen kylttiä vai jälkeen kylttiä tuonne kahtoon. Nyt on se asuntoauto sieltä lähtenyt. Se on varmaan tuossa mutkan takana, niin 7-4 jyryyttää menemään. Joo, se on meikäläisen tuuria se. Tää melkein tuu peepaa, jos sinne kettä on, niin pysähtyä tuota siihen. Käyvä useillakin hän on kustattu tuonne pihalle.